till start. Och det är ingen bästa som kommer att skjuta utan det är jag som kommer att ropa start. Eli lähtölaukautta ei sitten tule kuulumaan, vaan minä huudan täältä kaikin voimin, kun on 15 sekuntia aikaa lähtöön. 15 sekuntia. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt! Näin saatiin 145 lähtiä. Mööriin ympäri taipaleelle. Nyt on kilpapäädyn ja alla 100 sorttia jotta löpare. Samppa yhdessä. Alla 100 musiikkaa. Hei. Mennään. Hanna ja Aisi oli peräkkäin. Mitä? Hanna ja Aisi oli peräkkäin. Niin oli.